Moro. Otetaan pieni esittelyvideo, ketä me ollaan ja mitä me tehdään. Tähän luokkaan. Mutta se, että miten mä aloitan tuon. Niin mä voin aloittaa, että moro, me rakennetaan autoa. No en mä tiedä. Miksei voi? Periaatteessa voi aloittaa kyllä nuo. Niin tai sanottu, että moro, me ollaan Kami Drifting Team Ylöjärveltä ja me rakennetaan autoa kaudelle 2025 Pro 2. Drift SM Pro 2 luokkaan. Ja minä, Miku, toimin kuljettajana siinä. Meillä on 4 mekaanikkoa ja yksi mediahenkilö. Insinööriä ja... Niin. Mekaanikko, insinööri, karmea tilanne. No, ne tulee sitten myöhemmin videoissa esille. Juu. Insinöörit. Alkuun voi myös sanoa sen, että tämä koko homma on niinku aloitettu syyskuussa 2024. Haluaisin, että ihmiset tietäisi sen, että tämä on lähtenyt ihan täysin, niin Instagramiin on tullut ensimmäiset ajovideot. Juu. Koska sitä ei monella ole. Koska sekin sitten taas muita saattaa niin auttaa siinä, että ne näkee niin mistä on lähetty. Juu. Että ei, siis ajamisesta ei tule Mä oon tullut tänne nosteleen. Tätä on vähän tämmöistä värkkäämistä tai ei ihan vähääkään. Ei tässä ole muuta kuin rupeaa kääntää räikkää kiinni aseen. Se mukavaa. Sitä se kyllä on. On se kova, ei saa löytyä nuo, täytyy vaan etsiä nuo kaikki klipit tuolta radalta. Se on vähän niinku se humpan juoni. Moro. Me ollaan Kami Drifting Team ja me ajetaan kaudella 2025 Driftingin Pro 2-sarjaa. Meillä on autona tuommoinen Nissan 200 SX S13 ja käydään vähän kattoo, että mitä sillä on tehty ja minkälaisessa kunnossa se tällä hetkellä on. SX S13 on meidän kori ensi kaudelle ja ensimmäiselle kaudelle. Me ajettiin tällä korilla viime syksynä 3 kertaa, kerettiin ajaa sitä siinä kevät 24 ja kesä tehtiin sillai aika verkkaisesti valmiiksi ja että päästään vähän testaamaan ja treenaamaan. Treenit jäi aika vähäksi, tosiaan se 3 kertaa kerran märällä ja 2 sitten kuivalla ja niistäkin ensimmäinen kerta oli sitten vähän semmoinen moottoririkkojen täyteläinen reissu. Mutta se, mitä tälle nyt on tehty ja mitä tälle meinataan tehdä, tää nyt on purettu täysin, moottori on tuolla ja kaikki kuituosat tulee uudet ja kardanitunneliin tehdään vähän muutoksia. Sinne täytyy tehdä vähän enempi tilaa tuolle meidän vaihteistolle ja korivahvikehitsaukset. Ne on aika hyvällä mallilla ja helmapukit on nyt eteen molemmin puolin jo tehty siihen. Saa sitten siitä pätkästä oikeaan mittaan, kun saadaan siihen kuidut paikalleen ja mitäs muuta? Polttoainepuoli. Näin katsoo vähän täältä. Sieltä tulee
uusi tankki ynnä muut. Tää lähtee tästä pois kokonaan ja tulipelti tulee uusi ja siihen tehdään vähän parempia isompia muokkauksia ja semmonen homma. Katsotaan sitten kun saadaan vähän kuituosia tontille ja mekaanikot tänne kans touhuaan, niin lisää sitten missä mennään ja mikä on homman nimi. Voitaisiin toki katsoa vielä toi moottori tuolta. Meillä on se tuolla nostettuna. Toyotan 1JZ moottori on meillä siinä tosiaan se viime syksy oli keulilla ja tällä kokoonpanolla mennään sitten ensi kausi. Aika pitkälti varmasti. Ei tehdä mitään isoja muutoksia tähän. Tää oli ihan toimiva ja hyvä tuohon ensimmäiseen kauteen Pro 2-sarjaan. Ja vaihteistona toimii sitten Bemari S5D ZF-laatikko. Aika perussetti, mutta se on ihan hyvä. Se on ihan hyvä ja tähän voidaan palata sitten, kun saadaan korihommat tuosta tehtyä ja ruvetaan istuttaa osia paikalle, uutta osaa, niin katsotaan niitä sitten taas vähän tarkemmin. Joo, kyllä. Tilannekatsaus, missä ollaan menossa. Vähän ollaan tosiaan runkoa jäykistä hitsattu nyt ja se alkaa olla oikeastaan loppusuoralla. Sitten näitä miljoonia pieniä ja isompia reikiä ollaan tulupattu nyt tästä ja kartaanitunneli on tarvinnut tehdä uudestaan. No ei siis kokonaan, mutta jonkin verran uudestaan. Tuonne tehtiin vähän tilaa sille, kun meillä on tuo Bemarin ZF, mikä on kaikissa hyvin pitkälti monessa, siinä oli semmoinen ongelma, että sitä ei oikein tahtonut saada niin erikseen jos moottori oli paikallaan, niin tosi hankala oli niin pistää se laatikko kiinni. Se otti startin kohta tuonne ja vähän nafti oli tuoltakin puolelta, niin ajateltiin, että tehdään tuo sitten uudestaan. Vähän tilavampi. Mutta ei koko tunnelia, kun ei sitä oikeastaan tarvitse tehdä. Niin. Tai en koe ainakaan, että olisi tarpeellista tässä vaiheessa. Sitten sillain. Ja tuohon tehtiin sitten, Niko teki noin uudet kiinnikkeet tuolle laatikolle. Siinä on uudet vaavikelaput ja sitten nuo hitsimutterit, niin kun on M10 12 hitsimutterit, niin saa laatikon lujasti kiinni. Siinä oli vähän huonot kierteet aluksi, niin tehtiin se sitten uudestaan.
Eikö se ollut joku erikoinen? Oli joo, ne on noita Nissanin omia. Olisiko 1.25 nousua niitä tiheitä kierteitä. Ja oli rikkikin ne kierteet, huonot. Täällä on vähän putsailtu tuolla teräsharja laikalla. Tarvitsisi käydä tuo koko pohja sitten läpi. Mennään varmaan tällä tympeimmällä tyylillä nyt tämä, mutta ei me nyt ehkä aleta kiikuttaa sitä mihinkään puhallutuksiin tai pesuihin. Siinä ruveta suhkiin sitten Edgebrameria aina? Kyllä joo. Kyllä se hyvä olisi, niin ei alka sitten. Tulee ruostetta pintaan. Ja joo, sisältä aika raakan näköinen vielä. Ne täytyy kaikki tuolta silotella ja joutuu ehkä vähän pakkeloimaan. Että niin ja nämä tarvii jäykistää. Tehdään tuohon pahvikelaput ja levyt tuonne, niin nämä on vähän tämmöiset heikon näköiset oloset. Lasikuituosia odotellaan. Just laittelin viestiä tuonne Latviaan, niin sieltä on tulossa nyt sitten konttia ja koko perää ja ei muuta, konttia koko perä. Sitten saadaan ruveta tekemään tuonne taakse, pyöräytetään pukin lentämään ja ruvetaan touhua sitten viimeisenä tuonne uutta putkiperää ja sitten kaikki kiinnikkeet sille itse perälle sitten lasikuitu. No kyllä meillä niinku toiveena oli, että vuodenvaihteessa saataisiin niin se sille mallille, että se olisi niinku maalauskunnossa. Että ei tässä, hei, ei saa sille. Menee kato, lähtee pinnot. Niin vuodenvaihteessa toivottavasti saadaan kori sille mallille. Että sen saisi maalata sisältä ja päältä. Nyt eletään marraskuun puolta väliä, niin et sä nyt hirviästi oo enää. Ja tarvitsisi tietysti tehdä töitäkin, kun tämähän ei ole ilmasta tämä homma. Niin. Mutta ei me vaivuta synkkyyteen, kyllä me tämän saadaan varmasti ainakin lähelle. Se nyt on sillain kiveen hakattu, mutta kovaa olisi, jos sen saisi, niin pääsisi sitten kasaamaan tuossa. Hyvin saa ajo ennen kevättä. Ja aika paljon muutakin muutosta tulossa. Joo, kyllä siihen tulee kaikenlaisia muutoksia. Niistä voidaan sitten käydä läpi myöhemmin, myöhemmin sitä sitten, kun on ajankohtaista. Mutta tämmöisellä mallilla tällä hetkellä ja siitä askel kerrallaan mennään eteenpäin.
Mitä me nyt edes muuten tässä tehdään? Niin, täytyy ensin kartoittaa se. Mitä? Sä tulit just. Mä tulin justiin tänne ja No mä yritän nyt tulkita tätä, mä en yhtään tiedä mitä tässä tapahtuu, mutta ilmeisesti kartaanitunnelia värkätään. Sä voit näyttää täältä. Tehdään tuohon pientä tuosta muotoa tikkilangasta ja Arttu veistää tuolta. Yrittää veistää. Niin. Tunnelin käikäleen, mutta hei, se tulikin mieleen nyt, että... Niin no joo, ei mitään. Sano pois, mikä oli? Se oliko tähän asti nyt tähän taitokseen asti tuo ensimmäinen pelti? Joo, ensimmäinen pelli tulee nyt nimenomaan tähän, että kattelee tuot lohkon päästä. Jos se kone tulee, sehän tuli aika lailla. Kyllä, se oli se, joo. Siitä kotti 100 milliä suoraa pelliä. Joo. Niin nyt meillä on sitten mahdollisuus oikeasti pulkata se aski irti sieltä. Niin, kyllä, että se joo. Taaksepäin. Joo, justi. Kyllä. Se on muuten se starting koppa kiinni tuossa tulipelissä. Sitä just rupesinkin miettimään, että tuleeko se nyt sillä lailla. Joo. Sille on jätetty tänne nyt aika roimasti. Joo, kyllä, ja saa ollakin. Saa tehdä sillä lailla, että ottaa askin perään vaan alas ja niin. pitkällä jatkolla pulkkaa koko kehän alas. Niin kyllä, justiin niin. Pää sieltä syliin. Tulee hyvä. Tullo on just semmonen, että on hyvä tehdä. Vähän enempi tilaa. Meillä oli se ongelma viimeis, että me ei saatu laatikkoakaan paikalleen tuonne no tosi hankalasti erikseen, jos moottori paikallaan ja laatikko koitettiin laittaa, niin startin koppa otti tuonne aika raakasti. Sitä hakattiinkin silloin kauhean monttu sinne, että se jotenkin menisi, mutta nyt tehtiin sitten semmonen muutos oikeasti ja tätä muuten ei olisi tarvinnut muokata. Kaikki oli niikä muuten ok. Ja laatikko moottorikompleksina se sinne meni ja näin, mutta paljon helpommin ykkösen pystyy irrottaa sitten laatikonkin erikseen sieltä pois. Ei ole sitä ongelmaa sitten, että pitäisi koko settin aina ottaa pois ja pistää paikalleen. Kun tätä kuitenkin varikolla tehdään, niin se on ikävä tuolla autoalla sitten, jos ei se vaan se laatikko mahu sinne. Niin. Ja tarkoituksena on pitää kuitenkin Pemarin ZF tuossa toistaiseksi ja sitten ehkä niihin kuorii jotakin hienoa sisälle, mutta katsotaan sitä myöhemmin sitten. Mutta sitten on helmapukeille on tehty. En ole tehnyt minä tässä mitään, vaan Arttu ja Sami on tehnyt tänne pukeille reijät. Siihen tulee tangot tuikata. Missä ne meidän tangot muuten on? Toisella puolella taitaa olla ihan kohdallaan. Mitä? Eikö se toisella puolella ole ihan kohdallaan tankoja? Mä en toisella puolella, mutta siis... Se on siellä pötkössä. Täällä on ihan joo justiin. Se on hypätin. Noniin, siitähän näkee. Tuolta sitten, tuohon pitää vielä vahvikepelti meillä on siellä. Tuossa noin, siitä onkin piirretty mistä vetästään poikki, niin laitetaan tuohon. Tästä on tuosta poikki ylimääräiset ja loput sitten tästä helmapukista niin vetästään sitten oikeaan mittaan, kun saadaan lokaasuojat ja helmat ja kaikki kuituosat sitten katseltua kohilleen, niin niihin reijät ja näkee sitten, että mistä kohtaa. Katkaistaan siihen sillä lailla sopivasti. Taakse pitää vielä tehdä reijät Millä te muuten pääsitte tuonne noin pitkälle sillä? Siinä oli semmonen sekava kokoelma eri pituisia poria ja rasiaporaa ja purettiin se puoleksi ja sillä sitten. Sekava kokoelma työkaluja ja miehiä. Toimiva ratkaisu. Se on yleensä toimiva ratkaisu. Tai ratkaisu. Sami katto silmällä meni suoraan. Noniin. Tarkkuussilmä mun on hyvä. Sehän on yllättävän tarkka kuitenkin. Silmä. Kyllä se vatupassi verran. Mutta siitä se valmistuu pikkuhiljaa. Mitä me eletään nyt? Me eletään joulukuun alakua. Se on joka kerta sulla tammikuu. No kohta se on. Joulukuun alakua. Ja Siis käytännössä jo tammikuuta. Käytännössä tammikuuta, jos ajattelee tätä. Eihän nyt joulukuussa. Kyllä, nimenomaan.
Meillä oli meininki, että oltaisiin saatu vuodenvaihteessa tää maaleihin, mutta kyllä se nyt muljahtaa vähän sinne 25 vuoden puolelle väkisin, mutta Saadaan vaan ne kuidut tänne. ne on muuten, joo. Mä laitoin viestiä, ne ensi viikolla lähtee. Noniin. Se oli jotain settejä tehnyt vielä lisää kuitua, niin se lähtee ympäri maailmaa sitten lisää. Mutta niin pääsee sitten tuon perän kimppuun myös. Sinnehän tulee kokonaan, varmaan jossain jo sanottukin, mutta sanotaan nyt vielä, niin tähän tulee uusi kokonaan tää putkiperä tänne ja meillä vaihtuu polttoainetankki ynnä muut. Ja siitä vähän fiksumpi ja kestävämpi semmonen, tai polttoainetankin ympäri, tehdään kestävämpi rakenne ja sitten kuituperälle toki joutuu tekemään sitten noi tukirakenteet tuonne, että sen saa sinne kiinni ja kori alkaa olemaan vahvike hitsattu hyvin pitkälti, joitain paikkoja vielä on. Ainakin Länkärin puolen pyörän koteelo, siellä on muuten se pitää hitsata. Tuossakin on tietysti, mihin pois. Iskaritornit. Olikohan toiselta puolta hitsattu? Toiselta puolta taisi olla. Niin Nikohan veti se, kyllä. Joo. Jos kyllä nyt tässä aina kuituosat voitaisiin tosta vähän peräruottoa katsoa. Niin sieltä tulee. Mutta niin se tulee tuo kesäkin äkki. Täällä näkyy täällä on pieniä tämmösiä suutelointeja tuolla Kaanaasta. Tää meni vähän mutkalle tuolta. Onko se muuten tuoltakin taittunut? On se varmasti, kato kun niin. Se osuu niin raakasti. Kyllä. Joo, kohta on kuitua, niin pystyy pyyhkimään. Sittenhän meillä on Sami, joka tekee sitten kuijusta aika paljon kaikenlaista uutta. Sitä mukaan, kun mä pöllyttelen niitä tuonne. Niin. Mutta sitten kun saadaan vaan istua, niin niistä tehdään vähän paremmin. Niin. Ja tuleehan meille vähän tää hiilikuituakin. Mitä enemmän se parempi. Niin. Käyttää mitään puhallettua paskakuitua. Niin. Jätetään ne rääppeet niille, jotka niin. Veneukoille. Nyt me tässä elvistellään kohta. Meillä on kiire. Meillä tulee kaikki jostakin nimenomaan sitä puolisesta paskakuijusta. Ei, kyllä meillä vähän tulee tähän hiilikuituakin, mutta siitäpä sitten myöhemmin. Ja. Niin, ollaanhan me tehty tuohon tuo ohjausakselin siirto, sydämikin. Siihen muuten täytyy katsoa, pistää se penkki sitten jossain kohtaa paikalleen. Katsoa se, että se on oikeassa kohtaa. Tai se on just sillain hyvä. Täytyy kans vähän katsoa sitä linjausta sille. Se on se nivellyt niin hurjalla kulmalla, että niin. Tulee semmonen pykältä tuosta ohjauksesta, jos ei sitä vähän pysty korjaamaan. Pitäisikö se olla loivempi? Joo. Varsinkin kun sulla on nyt noin kaksi UV- tai universaliointia tuossa ohjauksessa, niin nyt kun sulla ne ei ole samassa kulmassa, niin siitä tapahtuu se, se glunk. Joo. Kierähdysnopeus siinä eri. Joo. Tää on vähän hankala, kun pitäisi saada jaloillekin tilaa ja samaan aikaan sitten tuo. Joo, ongelma kun on noin pikku. Meillähän muuta sanoa. Liian pieni auto. Niin. Tässä on joku E-Mersu. E-Mersu, niin mahtuisi ajelle. Joo, no kyllä me se saa ajaa sinne jotenkin muljauteltua. Vähän lisää reikää taas. Niin. Sitä ja no en tiedä niin. Tuo pedalboxi oli kyllä ihan hyvä, mitä viimeis Nikon kanssa kokeiltiin.
Niin kyllä tuo on ihan hyvä se kohtaa. Jalat oli ihan hyvä se kulmassa kyllä tuossa. Ei sitä ehkä ruveta muuttaa enää eteenpäin. Saa vielä polkastua kytkintäkin. Sillain. Joo. Mutta me jatketaan touhuamista. Palataan myöhemmin asiaan. Joo. Siinähän alkaa meillä olla toi kardaanitunneli nyt sitten pikkuhiljaa palasista kasattuna, niin mä alan nyt kiertää sitä saumalla sitten kiinni, niin saadaan se valmiiksi sitten. Että siinä on nyt puskin jalan vieressä vielä hyvin tilaa startille mennä tonne koloseen. Ei tuu ahdasta. Mahtuu täällä kabiinissakin sitten vielä tekee asioita. Aletaan työstä. Alkas olen koppa hiottu. Vai mitä, Niko? Mitä? Alkas olen koppa hiottu. Kyllä. Aika pitkälle. Mitä ollaan hiottu tänään? Maanantaina nyt on lauantai ja maanantaina viedään tämä maalari. Maalarille sitten. Vihdoin ja viimein. Yllättävän paljon on hommaa tämmöisessä. Joo, tammikuukin on mennyt vähän aikaa sitten. Joulukuukin meni jo. Joulukuukin, niin ja helmikuukin meni. Mutta kyllä meillä vähän hoppu tullut. Ei auta mitään. Seuraavaksi siirrytään sitten Ei ikinä ennen. alusta ei ikinä enää. Nyt tuntuu siltä, että ei ikinä enää, kunnes taas installataan jotakin. Se oli pikkuisen pakko lisää jossain. Missä? Pilassa. Oliko? Ai on vielä. On siinä, se on kuinka. Tämä onkaan vielä valmis. Se on vielä pakkeja. Ei ole vielä valmis. Mutta joo. Summa summarum. Aika hyvällä mallilla on nyt. Saajan viettää, kutsutaan ja viedään se sitten tuonne maalaamoon. Ensi viikolla alkaa sitten loppuviikosta. Ruvetaan kasaamaan alustaa paikalleen ja moottori meidän pitää vielä käyttää auki. Elikkä Nikon pitää käyttää vielä moottori auki. Ensi viikon agenda. Loppuviikosta. Katsotaan sitä sitten lisää, kun avataan se, että mitä sille löytyy ja mitä sille tehdään. Mutta tilanne nyt on maaliskuun 8. päivä on tämä. Me ollaan niinku kuukausi ainakin jäljessä. 2 kuukautta jäljessä alkuperäisestä aikataulusta. Mutta se olikin hyvin optimistinen aikataulu. Taas niinku vuoden vaihteensa tammikuun lopulla maalattu, mutta mitä vielä? Vanha Nissan. Ruostetta oli joka paikassa, enempi ja vähempi.
Ei se mitään. Onpahan sekin nyt tehty. Eli tämähän kävi, tai tämä ei käynyt missään muuta kuin tuossa pihalla, mutta se lasikuula puhallettiin. Eskimot Ylöjärveltä, Kuivajan puhallus Eskimot. Kävi puhaltaan tämän ja siihen tosiaan suihkastiin vähän lasikuulaa ja siitä tuli kyllä hyvä. Siis tämä on tää pinta on, tää ei oo hiekka puhaltaa, niin se tulee oikein semmonen aika rakeinen pinnasta ja teräs raepuhallus varsinkin on semmonen, että siinä tulee vähän liian raakaa jälkeen venyttää näitä peltejä, mutta lasikuula, se on hyvä. Se on kyllä, sillä lähtee nuo kaikki vanhat maalit ja tuommoiset pois. Liimoihin se ei pysty, mutta muuten tuli täysin päälle maalattava pinta. Että. Kuivajapuhallus Eskimot, Ylöjärvi. Kiitos. Pikkusen se oli ensimmäinen yhteistyökumppani. Kyllä, se on meidän ensimmäinen yhteistyökumppani kaudelle 25. Mitäs muut? Eipä tästä mitään muuta. Tekemistä on. Ai sä kuvaat vielä? Joo. Tekemistä on vielä. Aika runsaastikin. Täällä ottelee meidän katsotaan moottoria. Täällä ottelee meidän tämä motor nyt sitten. Luetaan sitä aukoa, kun saadaan tuo koppa tosiaan sieltä maalaamosta pois. Kasotaan alusta ja Niko rupiaa varmaan sitten aukoon tätä. Tai ei me avata oikeastaan, kun katsotaan vaan tuota öljypohjaa. Pitää runkopukkien pultit ainakin vaihtaa. Ja katsotaan vähän kampuraa, kun siellä on semmonen puolimelkoinen kampura nyt paikallaan, että onko siinä kovasti naarmua. Se kiilotettiin kyllä, mutta siitä lisää sitten myöhemmin, kun ruvetaan tätä aukoa. Katsotaan, mihin päädytään.